Ja. Jäätä! Ota seis! Noin mennä. Upp! Vaihdetaan tänne linjaa. Nää on näitä, että näissä saattaa vähän hengästyä. Hup! Nosta pönnelles. Sitten taas varovasti, kun ei tiedetä mitä täällä on. Täältä. Joo, tää ei ehkä nyt oo. Jaha, siihen oli semmonen laitettu. Katsotaan, onko tässä jotain jäätöntä kohtaa. Voi olla, että ei tarvitse tänne tulla toista kertaa. Tässä on vähän jäätä tuu täältä. Miltäs tää näyttää? Ei tää on ihan hyvä. Varoja, älä jarruta liikaa vaan. Se on just siinä.